Ole hyvä. Kiitos Markku ja hyvää päivää, tai iltapäivää oikeastaan omalta osaltani. Varmista Markku vielä, että näkyyhän esitys, perinteinen kysymys. Erinomaisesti näkyy ja ääni kuuluu. Loistavaa, kiitos. Eli tosiaan, hyvää iltapäivää omasta puolestani, olen Juho Vuorinen ja toimin rahoituspäällikkönä Kaakkois-Suomen elinvoimakeskuksessa. Ja otsikossa lukeekin, että tänään aiheena kansallinen tutkimus- ja kehittämisrahoitus Uudellamaalla. Puhutaan tänään myös lyhyemmin terminä T&K-rahoitus. No, tehdään tämmöinen käytännön asian toteaminen ensiksi, eli mielellään, jos näitä kysymyksiä ja muita tulee, niin kuin Markku totesi, niin otetaan siihen loppuun sitten. Ja tarkoituksena on, että käyn tässä nyt läpi muutaman perusasian meidän ihan rahoituksiin liittyen ja sitten syvennytään tähän kansalliseen tutkimus- ja kehittämisrahoitukseen. Ja lähdetään ensimmäisenä siitä, että tuolla alhaalla lukee sellainen organisaatio kuin Kaakkois-Suomen elinvoimakeskus, ja varmaan tarkkaavaisimmat voi ruveta miettimään, että miksi täällä Uudenmaan asioista puhuu Kaakkois-Suomen elinvoimakeskuksen ihminen. Eli syvennytään siihen, että valtion aluehallinnon uudistus on tullut tuossa vuoden alusta lähtien, jolloin 15 ely-keskusta yhdistettiin 10 elinvoimakeskukseksi. Tuossa oikealla kartalla näkyy tuommoinen sopivissa määrin oleva Suomen valtakunnan kuva, jossa näkyy sitten nuo rajatkin, että mikä elinvoimakeskus kuuluu mihinkin alueelle. Ja tosiaan suurin osa meidän... Katot, saat sä? Hei, meidän mikrofoni kuuluu. Siellä on jollain mikki päällä. Laittakaa, pyydän Noniin. kohta. Kiitos. Jatketaan tästä. Eli tosiaan elinvoimakeskuksiin siirtyy suurin osa näistä ely-keskuksen tehtävistä. Eli käytännössä nuo ympäristölupavalvontatehtävät meni tuonne perustettuun lupa- ja valvontavirastoon, ja julkisen henkilöliikenteen tehtävät siirtyi myös tuonne liikenne- ja viestintävirasto Traficomiin. Eli käytännössä kaikki muut tehtävät, mitä siellä on ollut tuolla ely-keskuksilla, niin ovat siirtyneet sitten elinvoimakeskusten toteutettavaksi. Ja kun mennään eteenpäin, niin näytetään kartalla hieman tarkemmin myös, millaisia elinvoimakeskuksia meillä tällä hetkellä on ja mitä niin sanottuja toimipaikkoja meillä on. Ja tosiaan tuossahan näkyy, että Uudenmaan elinvoimakeskuksella on Uudenmaan kokonaisuus, jossa Helsinki on se päätoimipaikka. Ja rahoituksen hakuun ja käsittelyyn liittyen, minkä takia täällä Kaakkois-Suomen ihminen puhuu Uudenmaan alueen rahoituksesta, niin rakennerahastotoiminta, eli käytännössä meidän yritysrahoituksen hakeminen ja myöntäminen on keskitetty 4 elinvoimakeskukseen. Eli Kaakkois-Suomen elinvoimakeskus hoitaa noissa 4 maakunnassa, johon myös Uusimaa kuuluu, niin nämä rahoituksen hakuun ja käsittelyyn liittyvät asiat. Tämä ei siis automaattisesti tarkoita sitä, että kaikissa näissä rahoitusasioissa tulee olla heti yhteydessä Kaakkois-Suomen elinvoimakeskukseen, vaan me tehdään Uudenmaan elinvoimakeskuksen kanssa erittäin hyvää yhteistyötä tähän rahoituksen hakemiseen, neuvontaan ja myöntämiseen liittyvissä asioissa. Eli toimitaan tämmöisessä hyvässä symbioosissa asian tiimoilta. Eli ei tarkoita sitä, että Kaakkois-Suomen elinvoimakeskus hoitaisi kaiken. Eli tosiaan tänään keskitytään tähän alueeseen, eli Uudenmaan elinvoimakeskuksen alueeseen. Ja tuossa vielä hieman niitä tehtäviä, mitä elinvoimakeskuksille on siirtynyt, ja tuossa toi vihreä neliö oikeastaan korostaa sitä, että tänään puhutaan tuosta rahoituspuolesta, että muitakin asioita meiltä tuolta löytyy, mutta jätetään ne sitten mahdolliseen muuhun infoon, jossa käydään elinvoimakeskusten tehtäviä laajemmin. Keskitytään tänään tähän rahoitukseen. Eli rahoituksessa meillä löytyy tämmöinen yksittäinen, voisi sanoa sateenvarjotermi, eli yrityksen kehittämisavustus. Ja tuossa seuraavassa diassa näkyy, että käytännössä yrityksen kehittämisavustus sisältää useampia eri asioita siellä sisällä. Eli puhutaan tuommoista lyhenteestä kuin EAKR, jolla tarkoitetaan aluekehitysrahastoa. Lisäksi nyt huhtikuun aikana on tulossa sellainen kokonaisuus kuin ReArm-rahoitus, jossa puhutaan puolustusteollisuuden tarpeisiin tulevista kehittämishankkeista. Lisäksi täällä on tämä kansallinen rahoituspuoli, jossa sitten on näitä erikseen määriteltyjä käyttökohteita ja tarkoituksia, joita valtio-valta on meille asettanut käyttöön. Eli käytännössä tuossa on harmaana nyt tuo JTF, eli oikeudenmukaisen siirtymän rahasto, ja siinä kyse on siitä, että Uudellamaalla ei tällaista rahoitusta ole Suomessa käytettävissä. Eli käytännössä siellä taitaa nyt vielä mikkejä olla päällä. Laitatteko kiinni? Kiitos. Eli tosiaan nämä vasemmalla puolella olevat kokonaisuudet, niin ne on EU-osarahoitteista toimintaa. Ja tänään puhumme siis kansallisesta rahoituksesta, joka on kokonaan sitten
EU-vapaata rahoitusta niin sanotusti. Ja hyvä muistaa näistä rahoitusmuodoista kaikista, mitä näissä on, että yksittäiset PK-yritykset ja niiden kehittäminen on kyseessä, eli kehittämistulokset ei ole yleisesti hyödynnettävissä ja käytettävissä, eli ne sisältää niitä liikesalaisuusasioita. Meillä myönnetään avustusmuotoista riskirahoitusta, eli sitä avustusta ei lähtökohtaisesti tarvitse maksaa takaisin, kun ne käytetään sen hankepäätöksen mukaiseen toimintaan ja toimenpiteisiin. Lisäksi hyvä huomata, että kehittämisavustuksen myöntäminen on harkinnanvaraista, eli kenelläkään ei ole ehdotonta oikeutta avustukseen. Eli jokaisen hakemuksen vireille tulon, eli kun hakemus jätetään meille käsiteltäväksi, niin tehdään yritys- ja hankekohtainen arviointi, jonka perusteella sitten katsotaan, voidaanko hankkeelle ja hakijalle myöntää avustusta hankkeeseen. Jos rahoitusmuotoa koskee jotain painopisteitä ja muita edellytyksiä, kuten esimerkiksi tänään mainittua esiteltävää T&K-rahoitusta, niin siihen liittyen löytyy aina tämmöinen hakuilmoitus, joka kannattaa lukea tarkkaan. Käydään tänään tarkemmin läpi, että mitä tuo hakuilmoitus oikein pitää sisällään. Mutta tosiaan lähdetään tähän kansalliseen tutkimus- ja kehittämisavustukseen, lyhyemmin T&K-rahoitukseen. Sehän sisältyy tosiaan tuonne kansallisen rahoituksen puolelle, eli tällä on etukäteen erikseen määritelty käyttökohde ja tarkoitus. Ja tämä on tosiaan valtion tutkimus- ja kehittämistoiminnan rahoitukseen 24-30 ja siihen olevaan lakiin pohjautuva kokonaisuus. Ja siitä on tehty erillinen T&K-suunnitelma valtakuntaan. Ja tämä rahoitus on käytettävissä uuden tiedon soveltamiseen liittyviin tutkimushankkeisiin. Eli myönnetään tuon yrityksen kehittämisavustuksen kautta. Kyseessä on vain niin kuin kansallinen rahoituslähde EU-osarahoitteisen rahoituslähteen sijaan. Miten tuo T&K-määritelmä tehdään tai miten sitä katsotaan, niin Tilastokeskuksen käyttämä T&K-määritelmä on siinä pohjana. Olen linkannut näihin materiaaleihin tuonne, että mistä löytyy tuo Tilastokeskuksen määritelmä käsitteestä. Ja nämä materiaalit jaetaan teille jälkikäteen, niin pystytte sitten käymään sieltä katsomassa, miten Tilastokeskus asiaa on määritellyt. Haku on tosiaan avoinna tälläkin hetkellä ja huhtikuun 24. päivään saakka se on avoinna. Tässä haussahan on käytettävissä rahoitusta enintään 5 miljoonaa euroa ja haku kohdentuu Etelä- ja Länsi-Suomeen, eli käytännössä tässä on 2 suurrahoitusaluetta, joissa sitä rahoitusta voi hakea. Tuossa alhaalla on ne maakunnat, missä kaikkialla rahoitusta voidaan hakea ja myöntää. Olen keltaisella merkannut tuolta Uudenmaan, eli Uusimaa on tässä yksi näistä 12 kunnasta, joka sitä rahoitusta voi hakea. Sinänsä siis hyvä huomata, että Uudenmaan yritykset kilpailevat muiden maakuntien, jotka on tuossa mainittu, niin kanssa siitä samasta 5 miljoonan euron rahoituspotista. Eli Uudellemaalle ei ole kohdennettu sellaista omaa määrärahaa, jota myönnettäisiin vaan Uudenmaan yrityksille. Eli kaikki on niin sanotusti samalla viivalla, kun lähtevät tähän kisaan per maakunta. Hakemuksia käsitellään ratkaista ja jatkuvasti hakuaikana, eli tarkoittaa sitä, että mitä aikaisemmin hakemuksen jätät, niin sitä aiemmin se tulee käsiteltäväksi ja sitä suurempi todennäköisyys hankkeella on saada rahoitusta. En tarkoita sitä sillä, että alkuvaiheessa sisältöä tai muita arvioitaisiin eri tavalla, kaikkia arvioidaan yhdenmukaisesti. Lähinnä se, että kun mennään myöhempään ajankohtaan näissä hakemuksissa, niin se käytettävissä olevan rahoituksen määräkin voi olla vähäisempi, mitä alkupuolella on. Et kun näitä hakemuksia tosiaan käsitellään ja sitä avustusta myönnetään sen mukaan, kun tarvittavat kriteerit ja periaatteet täyttyy siellä taustalla. Rahoitusta voidaan hakea ja myöntää kehittämistoimenpiteisiin, eli jos investointipyrkimyksiä on, niin valitettavasti tämän rahoitusinstrumentin kautta niin investointeihin ei myönnetä rahoitusta. Eli jos jotain muita kokonaisuuksia kuin mitä tähän kansalliseen tutkimus- ja kehittämisrahoitukseen liittyen olisi aikeissa tai ajatuksessa hakea, niin silloin todennäköisesti EU-ohjelman eli 2021-2027 oleva rakennerahasto-ohjelma Uudistuva ja osaava Suomi, niin sen rahoitusmuotojen kautta sitten pitäisi todennäköisesti ajatella haettavaksi sitä esimerkiksi investointikokonaisuutta. Tässä keväällä on avautumassa myöhemmin tuommoinen RIARM, eli puolustusteollisuuden rahoitus, ja mahdollisesti myös aluekehitysrahoituksen puolelta voi olla hakuja avoinna. Mutta tällä hetkellä Uudellamaalla ei ole muita hakuja avoinna kuin tämä kansallinen tutkimus- ja kehittämisrahoitus. No,
mikä on kohderyhmä, eli uudet ja toimivat PK-yritykset, jotka toimii vielä pääosin kotimarkkinoilla ja tavoittelee kasvua ja mahdollisesti kansainvälistymistä nyt tai myöhemmin tässä T&K-polullaan. Eli käytännössä pyritään siihen, että yritykset käynnistäisivät tai vahvistavat sitä T&K-toimintaa ja saataisiin semmoista jatkopolutusta T&K-kehittämisen puolella tämän rahoituksen myötä. Eli haetaan uusia tuotteita, palveluita tai ratkaisuja markkinoille. Tämä tarkoittaa sitä, että rahoitusta ei voi myöntää olemassa olevien tuotteiden tai palveluiden jatkokehittämiseen samantyyppiseen tarkoitukseen tai soveltamiseen. Ehkä semmoinen hyvä nyrkkisääntö muistaa tästä on se, että jos tuotetta ei ole vielä julkaistu markkinoille käytettäväksi, niin silloinhan se ei vielä käytännössä ole olemassa oleva markkinoilla oleva tuote. Eli pitäisi olla sitä selkeää uuden tiedon soveltamista ja uuden tiedon ja tietotaidon tuottamista siellä hankkeessa sisällä, että niin sanotusti samaan tuotteeseen lisäosien tai muiden tuottaminen voi valitettavasti olla semmoinen kokonaisuus, jota tässä rahoituksessa ei voida ottaa huomioon. Rahoituksen määrästä eli välittömät hyväksyttävät hankekustannukset vaihtelee 20 ja 150 000 euron välillä. Avustus on enintään 50% noista kustannuksista, eli silloin avustus on 10 000 – 75 000 euroa hankkeelle. Avustus on de minimis tukea, eli käytännössä tuo 300 000 euroa ja 3 vuoden kertymä voi tulla vastaan joissain tapauksissa. Yksittäinen hankehan ei voi kerryttää de minimis kiintiötä itsessään kokonaan täyteen, eli siellä voi olla niitä vain aikaisempia tukia alla, on niitä sitten myönnetty meidän tai jonkun muun julkisorganisaation toimesta. Esimerkiksi Business Finlandin tuet voivat sisältää de minimis tukea. Konsernikoossa katsotaan tätä myönnettyjä tukia, eli jos siellä yritysryppäässä on useampia yrityksiä mukana ja konserni syntyy, niin de minimis katsotaan tämän konsernin tasolla. Ja me ei saada tosiaan ylittää viimeisimmällä myöntöpäätöksellä sitä 3 vuoden ja 300 000 euron rajaa. Eli käytännössä se 300 000 euroa on se maksimimäärä, mitä saa olla 3 vuoden ajan jaksolla. Olen linkannut tuohon tuommoisen oppaan de minimis-tuista, mistä pystyy käymään selvittelemään enemmän tuohon de minimis-tukeen liittyen yksityiskohtia, jos kiinnostaa. No, kuten muissakin rahoituksissa, niin tässä rahoituksessa on mahdollista myös hakea ja maksaa ennakkoa erityisistä perusteluista. Tämmöistä voi olla esimerkiksi se, että hanke käynnistetään omalla riskillä ja sitten se rahoitetaan, niin siellä on ennakkokustannuksia syntynyt, mutta hyvä muistaa, että se tarve tulee perustella selkeästi sinne, että miksi sitä ennakkoa haetaan, ja se on enintään 30% myönnetyn avustuksen määrästä. Eli jos myönnetty avustus on vaikka 100 000 euroa, niin silloin ennakon määrä on enintään 30 000 euroa. No, kenelle tosiaan rahoitusta myönnetään, niin pääosin pienet ja keskisuuret yritykset. Toiminimiyrittäjä voi myös hakea tätä rahoitusta. Tuossa näkyy noin kynnysarvot sille, että mihin yrityskokokategoriaan menee. Henkilöstömäärä on ensisijainen asia, jota katsotaan, eli jos yli 250 henkilöä työllistää konserni kautta yritys, joka hakee sitä, niin valitettavasti tämän rahoituksen piiriin ei silloin kuulu. Eli konsernin taso tässäkin otetaan huomioon, eli sidos- ja omistusyhteisyritykset lasketaan mukaan tässä K-määrittelyssä. Eli jotkut tytäryhtiöt voivat esimerkiksi olla sellaisia, jotka eivät sitten tämän rahoituksen piiriin kuulu, myöskin emoyhtiöt samalla tähän konserniin liittyen. PK-yritysmääritelmästä on tuossa tuommoinen julkaisu, on laittanut sen tähän kopiointina mukaan, mutta suosittelen tämmöisissä tapauksissa, jos ei ole ihan täyttä varmuutta, että täyttääkö yritys sen PK-yrityksen määritelmän, niin olemaan matalalla kynnyksellä yhteydessä esimerkiksi Uudenmaan elinvoimakeskuksen yrityspalveluihin, niin heiltä sitten osataan tarvittaessa auttaa tähän asiaan liittyen. Ja jos heillä on jotain niin kuin nuanssia, mitä heidän pitää tarkastella, niin sitten me voidaan katsoa heidän kanssaan yhteistyössä tätä asiaa. Eli mahdollisimman matalalla kynnyksellä kannattaa näitä ennakkoasioita selvitellä, että sitten ei tule niin sanotusti turhaa työtä niin hakijalle kuin sitten viranomaisellekaan näiden hakemusten suhteen. Eli pyritään siihen, että saataisiin minimoitua sitä rasitetta molemmin puolin. Eli niitä kehittämistoimenpiteitä, mitä tässä rahoituksessa voidaan hakea ja myöntää, niin mitä sinne voi sisältyä. Tuolla on alhaalla tuommoinen kursivoitu kokonaisuus kuin välittömät kustannukset, eli näihin kuuluu muun muassa ulkopuoliset palvelut ja asiantuntijakulut. Sitten kuuluu raaka-ainepuolivalmistekuluja, esimerkiksi prototyyppeihin liittyviä kuluja. Jos käydään kansainvälistymishankkeita
kansainvälistymiseen liittyviä toimenpiteitä harjoittamassa, eli messuja, näyttelyitä tai sitten ulkomaan matkoja, niin nekin kuuluu sinne välittömiin kustannuksiin. Ja tietysti myös hankkeen palkkakustannukset, johon tulee tuo sivukuluprosentti mukaan. Tähän kaikkeen lasketaan päälle vielä niin sanottu yleiskustannuslisä, puhutaan flat rateista, joka on 7% kaikista noista välittömistä kustannuksista. Tuossa oikealla on tuommoinen ranskalaisilla karvoilla oleva lista, jossa on esimerkiksi mainittu, mitä kaikkea kuuluu tuonne yleiskustannuslisään tuossa hankkeessa. Hieman tarkennettuna noihin kehittämistoimenpiteisiin, että mitä esimerkiksi ulkopuolisia palveluita ja asiantuntijakokonaisuuksia voidaan esittää hankkeeseen, niin muun muassa teknistä suunnittelua tai tutkimusselvityksiä, joita hankitaan vaikka korkeakouluilta tai tutkimuslaitoksilta. Prototyyppiä ja demonstraatioiden suunnittelua tai kehittämistä voidaan myös esittää osana ja myöskin varmasti näitä IPR-selvityksiä, eli löytyykö sieltä tavaramerkki, tuotesuoja tai jotain muita kokonaisuuksia, joita voidaan sitten turvata tai hakea. Näissä on hyvä muistaa, että ne viranomaismaksut, jos esimerkiksi IPR-selvityksiä ja muita tehdään, niin se suunnittelu ja konsultointityö on lähtökohtaisesti tukikelpoista, mutta ne viranomaismaksut, joita jokaisen tulee maksaa, kun niitä patentteja haetaan, niin niitä ei valitettavasti voi rahoittaa kehittämisavustuksella, koska ne on kaikille pakollisia kustannuksia, kun näitä tehdään. Mutta sitä konsultointia, jota voi esimerkiksi konsulttiyhtiöltä hankkia, että sitä viedään eteenpäin, niin sitä voidaan lähtökohtaisesti rahoittaa meidän avustuksella. No, pilotointitestauskokonaisuuksia, niin nämä pienimuotoiset komponentit ja prototyypin osat, jos tämmöistä ensivasteen prototyyppiä rakennetaan T&K-toimiin liittyen. Ja hyvä muistaa näissä, että se ei saa olla asiakkaalta veloitettavaa yksittäiskehittämistoimintaa, eli tämmöistä tarjoukseen perustuvaa kehittämistoimintaa. Myöskin tulisi olla tuloa tuottamatonta testausta ja pilotointia, eli ideana on se, että se ei ole semmoinen tuotantovalmis kokonaisuus, mitä siellä tuotetaan, myöskin se, että sillä saadaan ehkä enemmän sitä tutkimus- ja kehittämistietoa, jonka kautta voidaan sitten tehdä sitä lopullista versiota, joka sitten saadaan myyntikuntoon. Eli tämä ei saisi olla tämmöistä tuloa tuottavaa olevaa toimintaa, tämä prototyyppitoiminta. Tämä lähinnä siksi, että silloin hankkeelle käytännössä avustuksen merkitys voi laskea, jos se käytännössä rahoitetaan kokonaan tuolla prototyyppitoiminnalla tuo hanke. T&K-henkilöstön palkkakustannukset varmasti kiinnostaa monia. Palkkakustannukset on meillä hyvin kiinnostava aihealue. Uuden T&K-osaajan rekrytoinnissa enintään 18 kuukauden palkat voi esittää. Jos käytetään nykyistä henkilöstöä ja heidän T&K-panostaan, niin silloin enintään 12 kuukautta ja enintään 2 henkilöä. Miten tuo matematiikka toimii, niin se enintään 12 kuukautta vastaa yhteismäärää, oli sitten 1 tai 2 henkilöä käytössä. Eli jos 2 henkilöä esitetään hankkeen, niin silloin heidän työaikansa voi olla enintään 6 kuukautta per henkilö, eli enintään se 12 kuukautta. Eli 6 + 6 on 12, ei tarkoita sitä, että 2 henkilöllä 12 kuukautta, eli 24 kuukautta. Porkkanahan tuossa on käytännössä se, että jos hankitaan sitä uutta osaajaa sinne, niin siinä on myöskin sitten hieman pidempi tukiaika ja tukimäärä, mitä pystytään hakemaan sille uudelle osaajalle. No, se T&K-työosuuden pitää vähintään olla 50% henkilön työajasta, eli käytännössä siinä tulee myös rajoite, että tämmöisiä pienempiä työaikaosuuksia ei valitettavasti voida hyväksyä osana tätä rahoitusinstrumenttia. Eli se avustus kohdentuu vain sille hankkeen työosuudelle. Eli jos vaikka tuolla se 2 henkilöä on töissä, niin he voivat olla 12 kuukautta 50% työajalla, jolloin se käytännössä se kokonaismäärä on silloin 6 kuukautta, kun mietitään tämmöisenä henkilötyökuukausimääränä. No, siellä voi myös T&K-hankkeessa olla muitakin kuin näitä T&K-toimenpiteitä, eli jos kaupallistamista, asiakasmarkkinapalautetta tai myöskin sitten kansainvälistymiseen liittyviä toimenpiteitä halutaan liittää osaksi hanketta, niin tämä on ihan ok. Myöskin hyvä mahdollisuus esittää tutkimuspiloton tai testaustyöhön liittyviä kohtuullisia ulkomaanmatkakustannuksia. Hyvä kuitenkin huomata, mitä AHKU-ilmoituksella on nostettu ylös, eli tämän kohdan kustannuksia voi olla enintään 1/3 hankkeen välittömistä kustannuksista. Siellä aiemmin mainittiin tosiaan, että hankkeen kokonaiskustannukset tulee olla 20 000 – 150 000 euron välillä, niin tällöin jos hankekokonaisuus on esimerkiksi 100 000 euroa kokonaiskustannuksiltaan, niin tämän kohdan kustannuksia voi olla enintään 33 333 euroa hankkeelle. Jos on se 150 000 euroa eli maksimi koko hankkeelle, niin silloin 50 000 euroa voi
enintään kohdentua näihin kansainvälistymiseen ja muihin ratkaisun toimivuuteen liittyviin toimenpiteisiin. Nuo kaikki aiemmat asiat, mitä tuossa näkyvät, niin löytyvät myös siis hakuilmoitukselta, joka on linkattu tänne loppuun. Tämä lähinnä siksi, että tuon nyt tässä ilmi niitä asioita, mitä siellä on tuotu esiin. Kun hakemuksen on sitten jättänyt meille käsittelyyn ja se otetaan käsittelyyn, niin perusasiat katsotaan, eli yrityksillä tulee olla edellytykset jatkuvaan kannattamaan liiketoimintaa, eli vaikeuksissa olevia yrityksiä ei voida tukea. Eli perusedellytykset tulee täyttää, mitä lainsäädäntö sinne vaatii meidän katsottavaa. Tämän jälkeen, kun niitä perusedellytyksiä on arvioitu, että yritys kuitenkin selviytyy ja nykyisistä velvoitteistaan ja kykenee myöskin tämän hankkeen toteuttamaan avustuksen myötä, niin sitten sen jälkeen lähdetään katsomaan tämmöistä hakemusten arviointia arviointikriteeristön perusteella. Tuossa on noin 5 kohtaa, joita arvioidaan, eli uuden tiedon tuottamista, soveltamista ja uutuusarvoa, eli kuinka uutta se tieto ja soveltaminen, mitä on, niin on sekä yrityksen että toimialan näkökulmasta. Toisena katsotaan myös hankkeen toteutettavuutta ja suunnitelmallisuutta, eli missä kohdin tässä T&K-toimissa ja sen edistämisessä ollaan yrityksessä ja mihin tämä kokonaisuus vie tätä yritystä eteenpäin. Eli käytännössä ollaanko hankkeessa vasta ihan niin kuin alkuvaiheessa vai onko sitä jo suunniteltu niin, että siellä on selkeät stepit, toimenpiteet ja työpaketit, jonka kautta tiedetään, mitä lähdetään tekemään ja miten. Normaaleja kuitenkin T&K-toiminnoissa on se, että siellä on myös sitä epävarmuutta ja riskiä mukana, eli kaikkihan ei aina tapahdu ABC-jatkumolla, eli siellä voi tulla jotain muutoksia. Se on ihan ok, lähinnä se, että tiedetään ja tunnistetaan, mihin ollaan menossa ja mitä se vaatii ja millaista resurssointia se muun muassa esimerkiksi vaatii. Ja tämä sitten liittyykin tuohon seuraavaan kohtaan, eli osaamiseen ja kykyyn toteuttaa hanke. Eli onko yrityksellä riittävää resursseja ja osaamista ja tarvitseeko sitä hankkia ulkopuolelta, ja jos hankitaan, niin hankitaanko sitä esimerkiksi tutkimusorganisaatiolta tai muilta yrityksiltä. Et käytännössä se myös sitten tulee siellä vastaan arvioinnissa. Kasvu- ja vientipotentiaalia totta kai me myös arvioidaan, eli jos tällä löytyy näitä Born Global-kokonaisuuksia tai sitten mitä kansallisesti haetaan, niin on hyvä, että se kasvu- ja vientipotentiaali kuvataan selkeästi siellä hakemuksessa, että mitä tässä nyt tavoitellaan vaikka kuluvan vuoden aikana sitä seuraavan ja sitä seuraavan eli 2 vuoden aikajaksolla. Lisäksi hyvä nähdä myös, että miten T&K-hankkeen vaikutus yrityksen osaamiseen ja kyvykkyyksien kehittymiseen edistyy tämän hankkeen myötä, eli kuinka sitä T&K-osaamista viedään eteenpäin ja juurrutetaan osaksi yrityksen kulttuuria. Eli näitä 5 asiaa arvioidaan siellä ja pisteytysmäärät, mitkä noissa on, niin on 0–5, eli tarkoittaa sitä, että näistä kaikista kohdista voi saada maksimissaan 25 pistettä. No, lisäpisteitä voi myös tietyissä erityistapauksissa saada. Aloitusvaiheen yritys, eli 0–5 vuotta hakemuksen vireille tuloon mennessä. Perustamisajankohta katsotaan kaupparekisterissä, niin huomioidaan pisteytyksessä positiivisesti. Eli käytännössä aloittavat yritykset saavat hieman etua tässä rahoituksessa. Lisäksi, jos on T&K-yhteistyötä, niin voi myös saada lisäpisteen. Tämä voi esimerkiksi saada sillä, että ostaa ulkopuolisella ostopalveluna muun muassa korkeakoulut tai tutkimuslaitokselta ulkopuolista osaamista tai sitten osallistuu hankkeen aikana korkeakoulun tutkimuslaitoksen T&K-toimintaan tai hankkeeseen. On se sitten kotimainen tai ulkomainen hanke, kunhan siitä on mustaa valkoisella olemassa. Että ajatus ei ole sellainen, että no kyllä me ehkä joskus osallistutaan siihen, niin se ei siinä vaiheessa ole riittävä tuon lisäpisteen saamiseksi. Että pitää olla konkreettista tietoa siitä, että mihin osallistutaan, millä tavalla ja kuka sitä järjestää. Eli nämä 2 asiaa voivat myös nostaa pistemäärää. Perusasiat tuolla, mitä aiemmin mainitsin, eli tosiaan ne perusedellytykset tulee täyttää ja hankkeen merkittävyys pitää myös käydä selkeästi ilmi yrityksen kannalta. Eli avustuksella tulee olla merkittävä vaikutus esimerkiksi hankkeen läpivientiin, laajuuteen tai sen toteuttamiseen. 27 pistettä on maksimipistemäärä, eli ne plussapisteet voi tuoda vielä yhteensä 2 pluspistettä ja 25 pistettä tulee niistä 5 arviointikohdasta. Vähintään 14 pistettä tulee saada, että tulee rahoitetuksi tässä haussa. Rahoitustahan myönnetään käytettävissä olevan määrärahan puitteissa, nyt on se 5 miljoonaa euroa käytössä.
Eli jos minimipisterajan saavuttaa, niin ei aina varmuudella saa sitä rahoitusta. Tämä voi korostua etenkin haun ja käsittelyn loppuvaiheessa, jos hakemuksia jätetään merkittävä määrä vaikka viimeisenä päivänä hakuaikaa, eli 24.4., niin silloin voi olla, että jos 23.59 se hakemuksen sinne jättää, niin rahoitus on voinut jo sitä ennen loppua, kun käsittelyvuorossa on. Eli hakemuksia käsitellään ja rahoitusta myönnetään jatkuvasti sen mukaan, miten hakemuksia saapuu. Eli hakemuksia käsitellään saapumisjärjestyksessä. Paljonko tukea voi tämmöiseen hankkeeseen saada, niin tosiaan 50% yrityskoosta huolimatta. Eli sinänsä kaikki yritykset ovat tässä suhteessa samalla viivalla. Kaikille puolet avustuksena enintään ja puolet pitää olla sitä omaa rahoitusta, on se sitten pääomarahoitusta tai tulorahoitusta tai muuta yksityistä rahoitusta, lainarahoitusta, TMS. Olen laittanut tuon hakuilmoituksen tuohon, että siihen pääsee tutustumaan tuon linkin kautta, niin siellä on nämä kaikki edellä mainitut asiat myös pikkusella aiemminkin mainittu. Niitä esimerkkejä, mitä tässä on nostanut joitain, niin ei löydy tuolta hakuilmoitukselta, mutta suuri osa noista kaikista materiaaleista ja teksteistä, mitä tuossa edellä on, niin löytyy siitä. Hyvä muistaa siis tästä T&K-rahoituksesta, eli yksittäisen PK-yrityksen kehittäminen. Ryhmähankkeet tai yritysryhmät, jotka ajattelevat hanketta haettavaksi, niin valitettavasti ryhmähanketta ei voi meiltä hakea. Eli silloin kaikkien pitää tehdä se hakemus omalla Y-tunnuksellaan, jos tällaista hakemusta haluaa jättää. Sinänsä jos haluatte yhteen soittoon tehdä jotain kehittämistä, niin on myös hyvä huomata, että kenelle sitten menevät ne IPR:t tästä kehittämisestä. Ja tämä tulee sitten myös selkeästi mainita sillä hakemuksessa, jos useampi yritys hakee yhteen pussiin tehtävää kehittämistä. Avustusmuotoinen riskirahoitus edelleen olemassa, eli emme ole laina tai muita instrumentteja antava organisaatio, vaan meillä tosiaan on avustusta, eli sitä ei lähtökohtaisesti makseta takaisin, kunhan ne toimet hoidetaan niin kuin avustuspäätöksellä on mainittu ja käytöt ehdot on täytetty. Avustushan haetaan pääsääntöisesti jälkikäteen ennakkoa lukuun ottamatta toteutuneiden kustannusten perusteella, eli myöntöpäätöksen jälkeen se kokonaissumma ei automaattisesti tule tilille, vaan ensin pitää toteuttaa se hanke ja sen jälkeen hakea kustannukset maksuun jälkikäteen. Edelleen harkinnanvarainen avustus kyseessä, eli kenellekään ei synny ehdotonta oikeutta avustukseen, eli tehdään se yritys- ja hankearvio ja pisteytysarviointi, jonka jälkeen sitten katsotaan, että voidaanko hanke rahoittaa yrityksen ja onko yritys sellainen, että sitä voidaan lähtökohtaisesti katsoa rahoitettavaksi. Hakuilmoituksen lukeminen edelleen erittäin hyvä asia, en voi korostaa sitä entistä enempää tässä tapauksessa, eli hakuilmoitus rajaa hyvin paljon asioita, esimerkiksi niitä, että ketkä ja mihin toimenpiteisiin voi hakea ja mitä kaikkea on haettavana. Eli lukekaa tuo hakuilmoitus tarkkaan, joka sillä aiemmalla dialla on jo linkattu sinne. No, avustuksen hakemiseen liittyen vielä. Eli tosiaan avustusta haettava ennen hankkeen aloittamista. Hankkeen saa käynnistää avustushakemuksen jättämisen jälkeen välittömästi omalla riskillä. Eli voi olla, että jos käynnistätte sen avustuksen kohteena oleva hankkeen ja sitten sieltä ei valitettavasti rahoitusta tule, niin se riski kannattaa myös ottaa huomioon näitä hakemuksia jättäessä. Hakemuksen jättäminen haku on auki 24.4.26, suluissa nyt tuo 23.59 asti, eli ei tarkoita sitä, että virka-ajan jälkeen 16.15 ei voisi enää hakemuksia jättää, vaan siellä tulee olla järjestelmässä 24.4. mennessä jätetty hakemus. Suosittelen jättämään hakemuksen aikaisemmin kuin tuolloin, jos tulee jotain teknistä ongelmaa tai muuta tällaista ongelmaa, niin kannattaa etukäteen sinne se avata ja tehdä se hankehakemus, niin ei sitten käy semmoista ongelmaa siinä. Se on harmillinen kaikkien näkökulmasta, jos sieltä sitten hankehakemus jää saapumatta tai saapuu myöhässä joidenkin odottamattomien virheiden vuoksi. Sitten se järjestelmätaso. Meillä on useampia järjestelmiä. On pistänyt harmaalle noin Euro 2021 järjestelmät, koska ne eivät nyt koske tätä avustusmuotoa, vaan tämä avustus haetaan aluehallinnon asiointipalvelun kautta. Eli meillä on 2 järjestelmää, niin hyvä muistaa kansallinen rahoitus aina tuon aluehallinnon asiointipalvelun kautta.
Apua hakemiseen saa alueelta valtakunnallisesti ja myöskin sitten Yritys Suomelta. Suosittelen ensisijassa olemaan yhteydessä alueen elinvoimakeskukseen eli Uudenmaan elinvoimakeskuksen yrityspalveluihin ja heillä on erittäin hyvää asiantuntemusta ja sparrausapua näihin asioihin liittyen. He voivat myös tarvittaessa katsoa, olisiko jotain muita tarpeita tai palveluita, jotka voisivat täydentää niitä teidän tarpeita, esimerkiksi Working Finland kokonaisuuksia tai sitten vientikunto eli osaamisen edistämistä vielä eteenpäin hankkeen kautta, niin suosittelen olemaan hyvin matalalla kynnyksellä yhteydessä yrityspalveluihin Uudellamaalla ja elinvoimakeskuksessa. Jos on sitten semmoista pientä yleistä kysyttävää tai jostain syystä alueellisesta yrityspalvelusta ei vastausta löydy tai saa sillä hetkellä, niin myöskin valtakunnallinen PK-yritysrahoitusneuvontapalvelu palvelee noihin ajankohtiin tuossa puhelinnumerossa ja sähköpostissa. Yritys Suomesta sitten voi kysyä noita suomi.fi-valtuuksien neuvontaa noina kellonaikoina tuosta puhelinnumerosta, eli jos siellä valtuutukset eivät jostain syystä ole kunnossa aluehallinnon asiointipalvelussa, niin tuolta numerosta sitten löytää apua siihen liittyen, mutta käytännössä, jos vielä voi jotain korostaa, niin alueelliset yrityspalvelut on sellainen asia, mitä suosittelen hyödyntämään mahdollisimman matalalla kynnyksellä, että sieltä löytyy niin paljon asiantuntevaa apua ja muitakin palveluita kuin vain meidän yritysrahoituskokonaisuus. Tässä oikeastaan tämä setti omalta osaltani. Kiitos kaikille ja varmaan nyt sitten Markku tästä jatkaa tilaisuuden vetämistä vielä. Kiitos. Kiitos Juho minunkin puolesta erinomaisen informatiivisen koko kalvosarja. Voisi tähän nyt ottaa vielä tallenteella, kun chatti on tullut pari kysymystä, niin aivan hyvin voisit vastata näihin tähän. No Maarit ensinnäkin laittanut, että minkälaisia on jo myönnetty vähän niin esimerkinomaisesti. Onko jotain toimialoja? Lähinnä nyt viitaten ihan hienosti, että jos on ihan ensikertona liikkeellä yritys, niin ehkä hahmota, että kuinka paljon pitää, kuinka laajasti pitää olla uutta tietoa tai ylipäänsä se hahmottaminen, niin voit sitä kommentoida vaikka ensi alkuun. Joo, kiitos. Erittäin hyvä kysymys. Ensimmäiseksi on todettava, että tästä rahoitushausta ei ole vielä rahoitettu hakemuksia, joten sinänsä tältä osin on mahdoton sanoa, missä tässä haussa oleviin projekteihin olisi myönnetty rahoitusta. Yleisellä tasolla katsoen, niin esimerkiksi uudet tuotepalvelu- tai prosessi-innovaatiot, jotka niin kuin poikkeaa siitä yrityksen tavanomaisesta toiminnasta. Ja myöskin yleensä startupeillahan on niin, että sitä uutta toimintaa ja kokonaisuutta lähdetään viemään eteenpäin, niin yleensä ne on semmoisia asioita, mitä täällä haetaan. Onhan se myös yrityksellekin uutta tietoa, jos jotain uutta lähdetään kehittämään ilman tietoa aikaisemmasta. Et sinänsä ensikertalaisyrityksille hyvä semmoinen nyrkkisääntö on se, että jos ette ole vielä omaa tuotetta tai palveluanne kehittäneet tai olette vasta siinä alkupoluilla, että miten sitä lähdetään kehittämään ja selvittämään, niin se on yleensä semmoinen hyvä merkkipaalu siinä, että kyllä te jotain uutta siinä vaiheessa teette. Että sinänsä semmoista ehkä jotain nyt, kun tässä ei ole semmoista toimialakohtaista rajausta olemassa, muuten kuin mitä lainsäädäntö sanoo, että esimerkiksi viljely tai muut puolet, eli Annex 1 tuotteet on semmoisia, mitä meillä ei voi rahoittaa, mutta muuten niin kuin voisin sanoa, niin kuin voi olla vaikka digitaalisia tai teknologisia innovaatioita, mitä siellä on, että jos jotain asiaa on esimerkiksi aiemmin tehty manuaalisesti, niin nyt sitä voidaan automatisoida. Tämähän on samalla T&K-pyrkimystä, niin kuin tutkitaan ja kehitetään ja viedään asioita eteenpäin. Hyvä, kiitos Juho. No sitten on kysymys, että voiko maksatusta hakea heti kulujen toteutumisen jälkeen vai vasta koko hankkeen päätyttyä? Loistava kysymys. Kummin tahansa voi tehdä. Suositeltavaa on, että maksatus haettaisiin enintään 2 osassa, eli vaikka esimerkiksi kun 50% hankkeesta on toteutunut ja sitten lopuksi, kun 100% on toteutunut. Et mitä tällä lähinnä pyritään on se, että hallinnolliset kustannukset kasvaa aika suureksi, jos sitä haetaan tipottain. Sanotaan vaikka 100 000 € hanke, jos haettaisiin 10 000 € välein, niin se tarkoittaisi lähinnä sitä, että tulisi 10 maksatushakemusta ja 10 maksatuspäätöstä. Ja siinä välissä, kun vielä tehdään kaikki tarvittavat lisätieto ja muut tiedustelut, niin se on aika raskas yrityksille ja
meidän hallinnonkin näkökulmasta, että niitä päätöksiä tulisi niin paljon, ja sen ehkä hyöty ei ole niin suuri. Et siinä vaiheessa suosittelen, että yleensä puolessa välissä tai 1/3 hankkeesta, kun on toteutunut, niin voi se ensimmäisen maksatuksen hakea, mutta lähinnä yli 3 maksatusta per hanke ei mielellään tehtäisi. Kyseessä on kuitenkin suhteellisen pienimuotoiset hankkeet siihen, mitä meillä on joskus rahoitettu, että maksimimäärä avustusta on 75 tonnia ja minimimäärä 10 tonnia. Et sinänsä siinä 1-3, kun pysytään, niin kuulostaa hyvältä. Hyvä. Kiitos Juho. No sitten tähän taisit jo vastata, mutta hyvä kerrata. Käsitelläänkö hakemusta vasta 24.4. jälkeen vai jo hakuaikana? Ja sitten vielä, että kuinka kauan käsitellään. Vastasin hieman, mutta vastataan tarkemmin. Koko ajan käsitellään niitä hakemuksia, mitä on saapunut. Nopealla matikalla katoin tuossa ennen tätä, niin oli vajaa 30 hakemusta saapunut meille. Elinvoimakeskukseen Kaakkois-Suomeen, olisiko ollut Länsi-Suomeen 20 kappaletta. Eli yhteensä 50 hakemusta on putkessa. Kaikki, mitä on pystytty tällä hetkellä resursseilla ottaa käsittelyyn, niin on otettu. Ja hakemusten käsittelyajasta antaisin semmoisen varovaisen aikatauluarvion tällä hetkellä, että puhutaan 1-3 kuukaudesta. Tuossa 24.4. jälkeen, kun nähdään paljonko se niin sanottu loppumäärä tulee olemaan, niin siinä voi tulla sitten pieniä venymisiä. Käsittelyaikaa myöskin se, että kun tullaan tuohon aikaväliin, niin pyritään siihen, että ennen kesälomia saataisiin tehtyä ne pois, mutta sehän riippuu tietysti sieltä, että paljonko hakemuksia sinne tulee. Eli jos verrataan vaikka viime syksyyn, kun meillä oli ei tämä kansallinen rahoitus, mutta EU-osarahoitteinen toiminta avoinna, niin meille tuli lähes 150 hakemusta viimeisen 2 viikon aikana kaikkiin hakuihin. Niin voi olla, jos tässä tulee semmoisia isompia määriä hakemuksia, niin käsittelyaika voi hieman venähtää siitä 1-3 kuukaudesta, mutta pyritään siihen, että mahdollisimman nopeasti otetaan käsittely ja käsitellään ne pois. Eli silloin se 1-3 kuukautta olisi semmoinen tämänhetkisillä tiedoilla oleva arvio. Hyvä. No, tänne tulee hyviä kysymyksiä. Mennään eteenpäin. Niin jos uusi palvelukokonaisuus pohjautuu aiempiin tuotteisiin, estääkö se tämän rahoituksen hakemisen? Täällä oli mainittu täällä kalvoissa siitä, hyvä, että joku tarkkaavasti katsoi, eli täällä puhuttiin siitä, menen vielä takaisin. Rahoitusta ei voi myöntää olemassa olevien tuotteiden tai palveluiden jatkokehittämiseen samantyyppiseen tarkoitukseen tai soveltamiseen. Otetaan esimerkki, miten tämä voi kääntyä päälailleen tämä asia. Jos meillä on joku tuote A, jota käytetään vain pelkän yhden kohderyhmän X toimenpiteisiin, jos tuotteelle A löydetäänkin 2 käyttöpotentiaalia T&K-toimien kautta, eli esimerkiksi kohderyhmät X, Y ja Z eivät käytä sitä samalla tavalla, niin silloin on esimerkiksi OK esittää tämän kaltaista hanketta, jossa haetaan sitä uusien tai niin kuin olemassa olevien tuotteiden jatkokehitystä muihinkin kuin vain samaan toimenpiteeseen. Eli jos mä nyt hakisin jotain tämmöistä esimerkkiä, niin vaikka teollisella puolella siihen, että jos jotain asiaa on vaan käytetty esimerkiksi rakentamiseen, niin voidaanko sitä myös käyttää johonkin muuhun toimintoon. Et se ei vaan ole sitä samaa käyttötarkoitusta. Ehkä niitä, mitä joskus tulee kysymyksenä esiin, on tällä digitaalisella liiketoiminnan puolella, että jos jotain vaikka järjestelmää käytetään tiettyyn tarpeeseen ja sitten siihen kehitetään niitä lisäosia ja niitä käytetään kuitenkin siihen samaan tai sitä tukevaan tarpeeseen, niin silloin voi olla, että sitä rahoitusta ja semmoiseen voida myöntää. Mutta jos esimerkiksi vaikka komposiittimateriaalia aiemmin käytetty golfmailojen varsiin ja sitten sitä vaikka käytetään puolustusteollisuuden toimintaan, suojakilpiin tai muihin, niin silloinhan siinä on ihan uusi käyttötarkoitus, joka ei ole samankaltainen kuin mitä siinä on aiemmin tullut vastaan. Tämä esimerkki ehkä tuli siksi, että kun tuossa puolustusteollisuutta pyöritelty nyt 2 kuukautta, niin tämmöinen niin kuin analogia tässä, eli haetaan niitä uusia markkinoita ja uusia käyttötarkoituksia mahdollisesti sille olemassa olevalle tuotteelle, niin että saadaan myöskin sitten uutta kohderyhmää käyttöön. Joo, hyvä. Hyvä vastaus. No sitten edelleen kysytään, että miten yrityksen rahoitustilannetta arvioidaan? Katsotaanko tase, liikevaihto, kehityssuunta vai mikä? Ihanaa. Kaikkia kombinaationa. Eli
taseliikevaihto, nämä on semmoisia haastavia asioita, koska meidän tulee kuitenkin katsoa viimeisimpiä vahvistettuja tilinpäätöksiä, no joillain yrityksillä ei niitä ole olemassa. Ihan normaalia, koska ensimmäinen tilikausi voi olla vasta menossa. Taseliikevaihtohommat, mitä tilinpäätöksistä löytyy, ne on yleensä historiatietoa, eli sen hetkinen tieto, oli se sitten kalenterivuosi tai joku muu poikkeava tilikausi tai mitä tahansa siellä onkaan pohjalla. Eli pyydämme myös näitä ajankohtaisia taloustulosteita, esimerkiksi tuloslaskelmaa tasetta kuluvalta kaudelta, ihan ymmärrettävää normaalia, että joku 2-4 kuukautta voi olla jätätys, riippuen siitä, missä kirjanpitotoiminto on järjestetty yrityksessä vai ulkopuolisella kirjanpitotoimistolla. Jatkuvan kannattavan toiminnan edellytysten arviointi on kokonaisharkintaa. Taloudellisten tunnuslukujen lisäksi otetaan myös huomioon muun muassa maksuhäiriömerkinnät tai verovelat ja maksusuunnitelmat, mitä siellä on. Eli kokonaistaloudellisesti pitäisi jollain järkevällä tasolla olla se toiminta, että se toiminnan jatkuvuus, tilintarkastuspuolella puhutaan tämmöistä going concern periaatteesta, eli toiminta näyttää, että se muodostuu kannattavaksi tai että siellä on joku suurempi kehitysvaihe menossa, mutta se ei ole niin kuin, yritys ei ole kriisiytymässä, eli tämä ei voi olla semmoista rakenne- tai pelastamistukea. Eli tämä on juurikin sitä kehittämistukea, jolla viedään sitä toimintoa eteenpäin. Eli vaikeuksissa oleva yrityksen määritelmähän on käytännössä se, että jos puolet omasta pääomasta on menetetty, niin silloin tätä rahoitusta ei missään tapauksessa voida myöntää. Eli kyllä siellä jonkunlaiset edellytykset siihen jatkuvaan toimintaan pitää olla. Ja tosiaan tuo kehityssuunta, niin siihenkin liittyen me saadaan Verohallinnolta tämmöinen velvoitteidenhoitoselvitys, missä myös näkyy ajankohtainen tilanne muun muassa alvimyynneistä ja muista. Eli me voidaan myös siltä osin arvioida sitä, että miltä se tällä hetkellä näyttää se kehityssuunta yritykselle. Mutta tärkeää on myös tietysti saada se kaikki mahdollinen tieto ja ajatus myös siltä yrityksiltä sinne hakemukseen itsensä. Eli ne on ne meidän pohjamateriaalit, se hakemus ja sen liitteet. Hyvä, kiitos. No sitten edelleen, että lasketaanko olemassa olevan tiedon soveltaminen kautta implementointi toiselle toimialalle ja tutkiminen uuden tiedon kriteerit, saatko kiinni? Saan käytännössä sitä, että jos jollain toisella toimialalla on tehty asiaa X, niin voidaanko sitä soveltaa toiselle toimialalle tavalla Y. On ihan ok. On ymmärrettävää, että tässä maailmassa kaikkia asioita ei ole vielä tutkittu, mutta on toinen asia, että joitain asioita on tutkittu jo niin paljon, että saadaanko sieltä millään tavalla uutta ja mullistavaa irti, niin lähinnä se, että jos sieltä saadaan jotain sellaista, mistä löytyy myös samalla markkinapuutetta tai vajausta, että siellä saadaan, mä en nyt pysty tästä hatusta heittämään suoraan, mikä semmoinen ehkä joku muu olisi, ehkä jos yrittäisin aika vahvasti, niin tämä generatiivinen tekoäly on nyt tullut käyttöön monella alalla, missä tehdään manuaalisia toistuvia asioita tai jotain muuta, niin generatiivinen tekoälyhän on voinut jossain tapauksissa suorittaa tai tehdä uudenlaista palvelu- tai muuta innovaatio- tai kehittämistoimintaa joillekin toimialoille. Et voi olla, että joitain asioita voidaan soveltaa ihan eri tavalla kuin niitä on aiemmin tehty. Et puhutaan vaikka nyt tästä koodaamisen puolelta, eli nykyisinhän generatiivisella tekoälyllä voidaan luoda koodia, eli koodarienkin työt on kysymysmerkillä ja tapetilla, niin voiko täällä sitten olla jotain semmoista innovaatiota, mitä voidaan viedä myös eteenpäin muuhun kuin koodaustoimenpiteisiin, niin voi olla mahdollista, en tiedä. Mutta kyllä, toiselta alalta uuden tiedon soveltaminen toiseen toimialaan tai olemassa olevan tiedon soveltaminen niin, että saadaan jotain uutta luotua sinne toimialalle, niin on lähtökohtaisesti ok. Hyvä, kiitos. No, mä uskallan tähän itsekin jo vastata, että kysytään, että onko Rian hausta tulossa vastaava infotilaus milloin, siitä saa lisätietoa, niin varmasti pidetään info, eikö niin Juho, mutta pystytkö kommentoimaan tuosta niin kuin aikataulusta, onko mitään tämän Rian suhteen ylipäänsä? Pystyn ja sen verran voisin mainita, että Länsi-Suomihan piti jo ReArm-infon, jossa oli myöskin maakunnan liittoja ja muita, ja Uudenmaan liitto on itse asiassa lähestynyt tätä asiaa silmällä pitäen ja kysynyt esimerkiksi meiltä elinvoimakeskukselta, että onko meillä mahdollisuutta tähän liittyen pitää esimerkiksi huhtikuussa, niin tätä ollaan suunnittelemassa, eli tätä tehdään sitten yhteistyössä Uudenmaan liiton, Uudenmaan ja Kaakkois-Suomen elinvoimakeskuksen kesken, mutta jos uskallan nyt semmoista varovaista ajatusta antaa, niin menee tuonne huhtikuun puolelle välein paikkeille. Hyvä. No tähän liittyen vähän, tämä on ihan totta,
totta, että tämä rahoitushakuaika on lyhyt ja kiivas. Ja tietenkin toivotaan varmasti, että tulee nopeasti tietoa aina seuraavista mahdollisuuksista, jotta yritykset kerkeä reagoida ja ennakoida, että tässä pitää sillä askelmerkit sopia yhteen, että ihan totta. Nyt jos ei tuonne chattiin tule lisää, meillä on vielä hetki aikaa. Voisin itse asiassa nyt ottaa tuon tallennuksen pois. Niin voitte avata ihan reippaasti suuta ja käpälää pystyyn tai muuta aiheetta, niin ilman muuta voisi esittää vielä kysymyksiä, niin ei päädy mihinkään tallenteeseen, niin otetaan tästä lopeta nauhoitus. No.